No, seuraava kilpailijamme, hän tulee jälleen Kokkolasta. Tervetuloa, Maija Liedes. Mä olin niin iloinen, kun mä näin sut täällä, koska mä katson aina nämä kilpailut, jos sen paikan päällä, niin ainakin televisiosta. Etkös ollutkin viime vuonna mukana? Joo, olin. Jäikö sulle niin hyvä mieli, että halusit tulla uudestaan? Joo. Tiedätkö, sähän opiskelet Keski-Pohjanmaan konservatoriossa, ja tiedätkö sä sieltä semmoisen Raimo Vertaisen? Joo, se on mun orkesteriopettaja. Meillä on siis yhteinen tuttu, ja lähetetään terveisiä Raimolle. Heippa! Nimittäin hän on sen upean Guardianuoven kapellemestari, ja mä oon taas ollut siinä solistina, ihan niin kuin tuo Jonnakin. Että tällä tavalla me näin. Sä oot soittanut siis orkestereissa, tuleeko susta muusikko isona? No nyt me ainakin annetaan kauheasti sille tsemppiä, eikö niin? Marjatta Meritähden upea laulu, sovittaja Vesa Viren, Iha-ha ja Maija Liedes. Maijalle suuret kiitokset.